Tervetuloa seuraamaan verkkouutisten debattia. Meillä on täällä tänään vieraana kokoomuksen varapuheenjohtaja, kansanedustaja Elina Valtonen. Tervetuloa. Kiitos oikein paljon. Ja Vasemmistoliiton varapuheenjohtaja, opetusministeri Jussi Saramo. Tervetuloa. Kiitoksia. Palataan ensin viime viikkoon. Pääministeri Sanna Marinin hallituksen puoliväliriihen neuvottelut kestivät normaalin 2 päivän sijaan peräti 9 päivää. Viime tiistaina mediassa levisi tieto, että keskustan puheenjohtaja Annika Saarikko olisi ilmoittanut keskustan eroavan hallituksesta. Jussi Saramo, kun lähdit tuona tiistai-iltana kotiin Säätytalolta, olitko siinä uskossa, että pääministeri Marin jättää hallituksen eronpyynnön seuraavana aamuna? Siinä tilanteessa oikeastaan oli aikamoinen epätietoisuus, että en osannut sanoa kumpaakaan suuntaan, miten käy. Että selvä oli, että neuvottelut olivat täysin jumissa, mutta en osannut edes meidän omalle porukalle arvioida, että miten siinä käy. Että kyllä se oli vakava hetki. Mikä on oma käsityksesi siitä, että mitä tuolloin tiistai-illan ja keskiviikkoaamun välisenä aikana tapahtui? Että mikä muuttui? No varmaan siinä oltiin aika pitkään oltu samoissa neuvotteluasetelmissa ilman, että sitten neuvottelut olisivat edenneet. Ja varmaan siinä sitten kaikki ymmärsivät, että nyt ei enää ole etenemisvaraa pidemmälle, että se on joko se tilanne, mikä sillä hetkellä oli voimassa, tai sitten hallitus ei voi jatkaa. Ja se siinä käytännössä varmaan tuli se ymmärrys. Ja ymmärrys tapahtui nimenomaan sitten Saarikon ja Marinin välillä, vai missä se ratkaisu tapahtui? No kyllä siinä varmaan kaikilla puolueilla oli tästä yhteinen ymmärrys, että en lähde nyt sen enempää spekuloimaan, että mikä puolue siinä sitten olisi vielä halunnut venyttää pidemmälle sitä neuvottelua. No, miten Elina Valtonen, miltä tuota hallituksen pitkäksi venähtäneet neuvottelut ja keskustan toiminta, niin miltä näyttivät oppositiosta käsin? No en mä tiedä, siis naurattaisi, jos ei itkettäisi, että onhan se nyt vähän niin kuin käsittämätöntä, että kuitenkin sitten niin kuin aikalaan ihan lopputuloksen takia niin 9 päivää. Ei sitä nyt päivissä lasketa hallituksen toimintakykyä tietenkään, mutta olisi ollut kyllä lupa odottaa vähän merkittävämpiä päätöksiä kuin Suomen tulevaisuuden kannalta. Ja nyt on kuitenkin se hetki, että tässä nyt koronakriisi osalta niin alkaa niin kuin näkyy merkittävästikin valoa tunnelin päässä ja toivotaan, että tästä nyt kesän mennessä niin oltaisiin toistaiseksi niin kuin päästy kuiville. Niin nythän olisi ollut se kohta, että hallitus olisi sitten aidosti todennut, että nyt seuraavat 2 vuotta, niin pyritään kaikin mahdollisin tavoin kuromaan Suomen kestävyysvajetta umpeen ja tuomaan Suomeen kilpailukykyä ja ihmisille lisää toivoa ja näkymää. Ja käytännössä tässä epäonnistuttiin. No, mennään tuohon puoliväliriihen sisältöpuoleen. Eli hallitus päätti rikkoa valtiontalouden kehykset ensimmäistä kertaa nykyjärjestelmän aikana. Ja ensi vuonna kehykset ylittyvät 900 miljoonalla eurolla, ja lisäksi käytössä on vielä poikkeusolojen mekanismi 500 miljoonaa euroa. Ja menokehys on siis 1,4 miljardia euroa alkuperäistä suurempi ensi vuonna, ja lisäksi nämä koronaan liittyvät kustannukset, kuten rokotteet ja testaus, rahoitetaan vielä kehysten ulkopuolelta. Elina Valtonen, kokoomus on paheksunut tätä menokehysten ylitystä. Mikä siinä on niin paha asia? No siinä on tietysti se paha asia, että jos nyt rikotaan tällaisessa tilanteessa, kun me ollaan kuitenkin ensinnäkin pääsemässä nyt tähän maailmantalouden imuun mukaan, niin kuin kaikki merkit viittaa siihen, että talous nyt on nousemassa ja joillain sektoreilla on jopa niin kuin nyt jo ylikuumenemisen vaaraa ja on kerta kaikkiaan työvoimapulaa ja näin. Ja sitten toisen kautta niin Suomen taloushan ei nyt tässä korona-aikana kärsinyt niin paljon kuin muualla, siis sen takia, että me ollaan täällä vähän pussin perällä ja meillä on tautitilanne ollut parempi kuin keskimäärin ehkä Keski-Euroopassa. Niin onhan se outoa, että tässä tilanteessa niin sit kuitenkin vielä jatketaan niin kuin tästä hyvin massiivisen elvyttävää talouspolitiikkaa, joka johtaa siis siihen, että me pitkälläkin tähtäimellä velkaannutaan joka vuosi niin kuin enemmän ja enemmän. Eli ei tällä niin kuin julkisten menojen lisäämisellä saada semmoista niin kuin talouskasvua aikaiseksi, joka helpottaisi meitä julkisen talouden hoitamisessa ja toisen kautta saamaan niin kuin meidän kilpailijamaita kiinni. No Jussi Saramo, millä perustelit tätä merkittävää kehysten ylitystä, vaikka talouden ennuste on kasvavan? Niin kehyksethän rikottiin jo aiemmin tämän pandemian myötä ja käsittääkseni kaikki puolueet olivat sitä mieltä, että kehykset on rikottava, että jotta saadaan jotenkin haltuun tämä tilanne, niin ei ole muita vaihtoehtoja. Ja nythän siellä oli
käytännössä sellaisia menoja, jotka johtuu tästä pandemiasta, erilaisia kriisin häntiä, esimerkiksi Veikkauksen tulojen romahdus, satoja miljoonia, siitä suurin osa nyt pystytään ja aiotaan kompensoida, mutta ei kaikkea. Sitten siellä on muita, EU:n maksut ovat nousseet ja suurin osa, lähes kaikki tästä johtuu tästä pandemiasta. Ja nythän meillä on sellainen ura, että tämä velkaantuminen taittuu kyllä hyvin pian, itse asiassa paljon nopeammin kuin hallitus on aikaisemmin laskenut, että se ei olekaan vuosikymmenen lopulla, vaan se voisi tapahtua jo vuosikymmenen puolivälissä tällä uralla, missä nyt ollaan. Suomen taloutta on hoidettu tämän hallituksen aikana paremmin kuin oikeastaan missään muualla. Tämän pandemian aikana on onnistuttu sekä tämä terveys että talous hoitamaan. On elvytetty kyllä, kuten Elina tässä sanoi, mutta on elvytetty paljon vähemmän kuin mitä verrokkimaat on elvyttäneet. Ja nyt jos katsotaan, mitä päätöksiä tehtiin, niin kysehän ei ole varsinaisesta elvyttämisestä, vaan tämän kriisin jälkihoidosta. Eli se, että meillä ei esimerkiksi leikata nyt koulutuksesta ja sosiaali- ja terveyspalveluista, vaikka joudutaan leikkaamaan muualta siitä, koska tuli näitä pandemian, et eihän ne kulut loppunut tähän kun seinään, vaan se jälkihoito pitää hoitaa, niin kyllä se on, ei niinkään ehkä, mä toivon, että on juuri niin kuin Elina sanoi, että ensi vuonna ei ole tarvetta elvyttää, mutta kyllä ensi vuonna on tarvetta hoitaa kaikki nämä koulutuksen puolella olevat oppivelat. Meillä on ollut ihmiset terveyspalveluissa jonoissa, meillä on tekemättömiä lonkkaleikkauksia, hammashoitoja ja kaikkia. Pakko ne hoitaa, koska jos me nyt hoidetaan ne nopeasti, niin se on paljon halvempaakin kuin se, että jätetään ne kroonistumaan ne ongelmat ja sitten ne tulevat tosi kalliiksi. Niin Jussi Saramo tässä luettelikin jo näitä menoja, mihin hallitus käyttää sitä, tai millä ylitettiin nämä kehykset, niin mistä itse olisit valmis leikkaamaan? No nythän kyse on siitä, että tämä hallitus lähti kohottamaan menokehystä jo niin kuin kautensa alussa. Eli siis hallitus lisäsi pysyviä menoja tilanteessa, jossa tiedettiin, että siis koronasta ei toki ollut tietoakaan, mutta tiedettiin, että taloustilanne ja Suomen kestävyysvajetilanne on tosi haastava. Ja pelkästään jo se, että pidättäydyttäisiin lisämenoista, olisi niin kuin semmoista niin kuin järkevää taloudenpitoa. Mitä tulee tähän hoitovelan hoitamiseen, niin mehän ollaan kokoomuksessa täysin samaa mieltä siitä, että nyt kannattaisi hallituksen tosissaan pistää kaikki paukut siihen, että ihmiset saataisiin nyt hoitoon ja hoivaan tämän kriisin jälkeen ja myös niin kuin psykososiaaliset ongelmat niin saataisiin kuriin. Ja siihen liittyy sitten myös se, että herranen aika, että ottakaa nyt tämä maakuntahallinto pois eduskunnasta, koska asiantuntija-arvioiden mukaan niin ensinnäkin siinä on hyvin merkittävät muutoskustannukset, jotka tarkoittaa sitä, että ensimmäisen 15 vuoden aikana se malli tulee maksaa enemmän kuin nykymalli, mutta se tulee myös rakenteellisesti, eli pysyvästi maksamaan enemmän kuin nykymalli, ilman että se vastaavasti lisää ihmisten hoitoon pääsyä, sen mahdollisuuksia tai palvelulaatua. Eli tämä olisi juuri tällainen kanssa toimi, että älkää nyt niin kuin lisätkö ehdoin tahdoin niitä kustannuksia, kun meidän tilanne on kuitenkin näin haastava. Sitten voidaan puhua velkaantumisen taittumisesta, mutta kun se homma on se, että meidän verrokkimaissa, kuten Ruotsi ja Saksa, niin ei puhuta niin kuin velkaantumisen taittumisesta, vaan siitä, että palataan jälleen ylijäämäiseksi. Että ne maat on ollut viimeiset 7-8 vuotta ylijäämäisiä nyt ennen koronaa, ja Ruotsi ja Saksa molemmat palaa 2 vuoden sisään jälleen siihen, että valtio ei ota lisää velkaa. Siitä huolimatta, että siellä on elvytetty enemmän, toki siellä on tautitilannekin ollut haastavampi. Eli nämä kaikki pitäisi nähdä siihen nähden, että niin kuin tavallaan, että miten muualla tehdään, vaan että mihin meillä on myös niin kuin varaa, koska tämä on myös niin kuin tämä pitkän aikavälin kestävyys, mikä on hyvin oleellinen sen kannalta, että näkeekö yritykset esimerkiksi uskottavana sen, että Suomessa ei nostettaisi veroja esimerkiksi tulevaisuudessa. No Jussi Saramo, milloin olisi sitten sopiva aika leikata menoista? No meillähän nyt päätettiin 2023 leikata menoja, että niitä ei vaan kohdennettu sinne sosiaali- ja terveyspuolelle ja opetukseen, ja mikä oli vasemmistoliiton kynnyskysymys. Eli se leikkaaminen on jo aloitettu, mutta kyllä totuus on se, että meillä esimerkiksi julkinen sektori, jos vertaillaan muihin Pohjoismaihin, niin sehän on ihan rajusti pienempi. Et jos meillä olisi yhtä paljon työntekijöitä julkisella sektorilla kuin muissa Pohjoismaissa, niin meillähän olisi täystyöllisyys ja tilanne olisi aivan eri, mutta ymmärrän, että meillä ei tässä tilanteessa ole siihen varaa valitettavasti. Ja sen takia tämä hallitus on tehnyt juuri sijoittanut esimerkiksi koulutukseen, eli tämä koulutusleikkaukset lopetettiin, että kun tässä Elinakin sanoi, että nyt pitäisi panostaa sinne sote-puolelle ja ilmeisesti koulutus on myös semmoinen, mistä kokoomus ei enää haluaisi uudelleen leikata,
niin, niin tavallaan sitten herää just se kysymys, että mistä pitäisi leikata. Että jos me katsotaan sitä talouden suurta kuvaa, niin eihän siellä oikeastaan ole, kun nämä hävittäjät on ainoa semmoinen niin kuin uusi iso meno, että kaikki muuhan meillä on hyvinkin säästöliekillä valmiiksi. Ja nyt esimerkiksi Ruotsi päätti aivan valtavasta elvyttämisestä, että Suomihan ei todella ole elvyttämässä tässä, niin kuin sanoin. Mutta sitten tästä sotesta pitää sanoa, että kuulosti vähän erikoiselta vedota asiantuntijoihin, koska kyllähän asiantuntijat on koko ajan vedonneet, että nämä sote-palvelut pitää saada sinne laajemmille hartioille, että tämähän on tämä meidän nykyinen sote-järjestelmä on ollut kriisissä jo pitkään. Et meillä on tietysti kasvavat menot, mutta meillä on enemmän kuntia joka vuosi, jotka ei pysty hoitamaan niitä sote-palveluita, jotka ostaa niitä järjettömiin hintoihin yksityisiltä ja joutuu järjestämään tämmöisiä epädemokraattisia kuntayhtymiä, jossa tavallaan toteutetaan samaa asiaa, mutta huonommalla tavalla kuin mitä tässä nyt haetaan tässä sote-uudistuksessa. Ja tavallaan tästäkin nyt tulee taas sote-keskustelu, koska se on ihan totta, että se sote määrittää aika paljon sitä, miltä meidän yhteiskunta ja kunnat kaikki tulee näyttämään tulevaisuudessa, mutta sehän on nimenomaan tehty asiantuntija pohjalta. Asiantuntijathan ovat yleensä olleet sitä mieltä, että suurin ongelma on, että pitäisi mennä vielä vähäisempään määrään näitä sote-alueita kuin nyt mennään, mutta onhan se nyt kuitenkin, että meillä on nyt 300 hallintoa, niin sitten meillä on 20 hallintoa, niin onhan sekin nyt niin kuin valtavaa edistystä. Et siinä, eikä se ei ole uutta hallintoa, meillähän on olemassa tälläkin hetkellä, meillä on vaikka täällä Helsingissä, niin HUSin valtuusto, sitten meillä on maakuntavaltuusto, meillä on, niin kuin ne rakenteet on olemassa, että itse asiassa mehän nyt vähennetään byrokratiaa. No ei se kyllä näin mene, koska kyllähän siellä sitten tietysti kunnat säilyy edelleen, mutta ikävä kyllä hyvin rampautettuina. Että tässä tulee nyt käymään niin, että siis on päivän selvää, että monella pienellä kunnalla, ei pelkästään nyt, vaan on ollut jo pitkään haasteita selvitä sote-menoista, mutta juuri sen vuoksi on hakeuduttu jo pitkän aikaa leveämmille hartioille. Ja tämähän on ollut tämä kehitys käynnissä yli 10 vuotta, ja sillähän olisi voinut tehdä nyt enemmän ja enemmän tilaa sen sijaan, että tehdään ikään kuin ylhäältä alaspäin määritelty tällainen jäyhee maakuntamalli, joka niin kuin ei palvele oikeastaan kuin yhtään ketään. Et päinvastoin, että jos nyt katsotaan, että meillä ei 10 vuoden päästä ole kuin 3 maakuntaa, jotka kasvaa, ja nyt sitten tehtäisiin ikään kuin tästä ikuisuuteen tällainen rakenne, joka on nyt jo vanhentunut, niin se jo itsessään maksaa liikaa. Ja sitten plus, että sillä on niin hirveän suuri merkitys, että juuri, että miten se niin kustannusvastuu ja valta, miten ne kulkee käsi kädessä. Ja tässä valitettavasti ei niin ole. Et siis valtio, me tietenkin kansallisesti määritellään se hyvinvointilupaus, eli siis hoivapalvelut, hoitopalvelut, mitä siellä sote-lainsäädännössä onkaan. Ja sitten kustannukset katetaan niin valtiollisesti. Ja tämä on nimenomaan se, että kannattaa perehtyä itse asiassa talousvaliokunnan lausunto on tästä asiassa niin kuin hyvin murskaava tälle. Eli asiantuntijat nimenomaan laskee, että paitsi että tässä ei ole tavallaan semmoista niin kuin tervettä menokattoa, joka pitäisi siis sen toiminnan niin kuin ketteränä ja tehokkaana, kuitenkin niin, että palvelulaatu paranee, että siinä on oikeat kannustimet ja ihmiset voi hyvin, niin tässä on suorastaan menokiihdytin. Ja tämä on se niin kuin massiivinen ongelma, joka tähän teidän rakentamaan liittyy. Mä olen samaa mieltä siitä, että tässä vaan ammutaan ohi, että Vasemmistoliittohan on vaatinut koko ajan, että sen takia meillä pitää olla se maakuntavero, että se pysyy demokraattisesta. Se rajoite, että se vastuu, ne menot ja tulot on samoissa käsissä, ja hallitushan on päättänyt, että tämä maakuntavero tulee osana sotea, tai sitten ei tule sotea, että tavallaan tässä on niin kuin käsitelty asia, joka on jo pois pöydältä ollut pidemmän aikaa. Maakuntaverossa on se ongelma, että nyt kun näitä alueita on niin paljon, ja suurin osa niistä maakunnista, ei vaan niin kuin muutama, vaan suurin osa ei selviä millään tavalla niin kuin omalla veropohjallaan niistä menoista. Niin se, että jos tehdään osittainen maakuntavero, mikä se siis olisi niin kuin määritelmällisesti, aivan, että se kattaisi vaikka pienen osan. Juuri näin. Niin, no joo, mutta että se tulee kattamaan vielä paljon pienemmän osan niistä niin kuin menoista. Niin se ei poista sitä, että siinä on sillä maakunnalla kuitenkin kannustin ja mahdollisuus saada valtiolta aina lisärahoitusta, varsinkin kun on niin, että sitä budjettia korjataan joka vuosi ylöspäin toteutuneiden kustannusten perusteella. Tämä on juuri se menokiihdytin. Niin, mutta se on... Ja se ylimääräinen verotaso siinä, niin se ei tässä tapauksessa lisää sitä niin kuin kustannustehokkuutta sen takia, että se on niin osittainen. Ei. Tämä on se ongelma. Ja musta tuntuu, että suomalaiset ei varsinaisesti kaipaa nyt lisää veroja tähän maahan, vaikka mä ymmärrän täysin sen logiikan. Eihän siis se ole lisää veroja, niin, vaan se korvaa nykyistä valtionverotusta. No niin kuin näinhän se teoria se olisikin, mutta kun se tässä rakenteessa nimenomaan ei korvaa sitä. Ja sitten ongelma on myös se, että sinne kunnilta sieltä viedään toki niin kuin sote, niin kuin kustannusvastuu tai sote-vastuut pois. Hyvä on, mutta siellä on niin kuin merkittävästi kuntia, jotka tulee tai joutuu maksamaan
sit suhteessa enemmän, tai lähinnä ne kuntalaiset. Ja tämähän pätee niin kun erityisesti tänne kasvukeskuksiin. Jos mietitään sitä, että mitä te tässä nyt niin kun ikään kuin teette, niin te viette niin kun suhteessa enemmän rahaa sieltä, niiltä alueilta tässä maassa, jonne vielä syntyy lapsia. Ja tämä on mun mielestä niin kun se kaikista surullisin asia, koska me tiedetään, että meillä on niin kuin aivan massiivinen syrjäytymiskehitys, jota tämä korona nyt on valitettavasti vaan niin kuin yllyttänyt. Meillä olisi hirveä tarve siihen, että me voitaisiin niin kuin ennaltaehkäisevästi puuttua lasten ja nuorten ongelmiin myös kouluissa. Niin nyt kuraattorit viedään, koulupsykologit viedään sinne maakuntiin. Että tässä on niin kuin tosi paljon tässä niin kuin rakenteellisia juttuja, jotka vie niin kuin aivan väärään suuntaan. Mielestäni tämä kokoomuksen kritiikki niin ampuu koko ajan ohi ja sen takia aina tekisi mieli keskeyttää, koska se, että meillä on nyt 300 kuntaa, joita subventoidaan. Meillä tilanne on se, että meillä on paljon semmoisia pieniä kuntia, joissa väestö on tosi vanhentunutta, siellä ei ole lapsia, siellä ei ole pystytty hoitamaan niitä sote-palveluita nytkään. Niin sellaista vaihtoehtoa Vasemmistoliitolla ei ainakaan ole, että kun ne ikääntyvät ihmiset jäisi ilman hoitoa heitteille sinne, jäisi hoitamatta. Ja toivon, että kokoomus on samaa mieltä tästä. No, niin silloinhan, jos me siirrytään suurempiin yksiköihin, niin silloinhan meidän tarvitsee vähemmän subventoida kuin se, että meillä on ne pienet yksiköt, jotka on aivan pulassa. Joo, mutta eli tavallaan tämä Elinan kritiikki, niin kaikki mihin tämä tähtää, niin nythän tätä ongelmaa poistetaan. Eli joka tapauksessa meidän täällä pääkaupunkiseudulla on jatkossakin, niin kuin nykyisinkin, tuettava niitä alueita, jotka eivät pärjää muuten. Joo, mutta nyt tässä tuetaan vielä niin kuin suhteessa paljon enemmän, ei, kuitenkin ilman, että niilläkään alueella hoitoon pääsy paranee tai palvelulaatu paranee. Ja tämä, kun sanot, että tämä on Elinan kritiikkiä, hyvä on. Jos Elinan kritiikkiä ei sinulle kelpaa, niin kannattaa lukea se talousvaliokunnan lausunto. Se on kuitenkin eduskunnan parlamentaarisesti muodostetun valiokunnan tekemä lausunto, ja siellä on kuunneltu lukuisa määrä asiantuntijoita, nyt en muista kuinka monta kymmentä, ja samaan nyt on tulossa valtiovarainvaliokunnan lausunto tästä niin kuin nimenomaan samasta näkökulmasta, ja totta kai sitten aikanaan sosiaali- ja terveysvaliokunta tekee mietintönsä myös tämän pohjalta kirjauksensa, mutta siis tämä kritiikki on vakavaa, tässä tilanteessa sitä ei voi todellakaan ohittaa sillä, että tämä nykymalli olisi haastava. Se on haastava, mutta siihen ei niin kuin kelpaa tavallaan ratkaisuksi mikä tahansa, varsinkaan semmoinen malli, joka vie niin kuin aivan päinvastaiseen suuntaan kuin mihin pitäisi. No, mun näkökulmasta se vie kyllä juuri siihen suuntaan, mihin asiantuntijat on peräänkuuluttaneet. Ja juuri sitä, kun itsekin puhuit, että on haettu pitkään näitä kuntayhtiöjä ja muita, niin se vie juuri siihen. Et en ymmärrä, miksi kannatettaisiin semmoista rakennetta, joka on epädemokraattinen, eikä sen korvaamista demokraattisella rakenteella. No Jussi, mä oon ymmärtänyt sen, että teille Vasemmistoliitossa nyt niin kuin lähtökohtaisesti ei ole ongelma se, että lisätään kustannuksia, lisätään veronmaksajien taakkaa. Mutta tässä ja tehostetaan. Mallihan, no mutta kun sehän ei ole niin. On, siis se on asiantuntijoiden niin mukaan tämä tulee maksamaan 4 miljardia enemmän. 4 miljardia, se on tosi paljon rahaa. Mutta kysyisin vielä tuosta maakuntaverosta, ja kun nostit esille, että tämä parlamentaarinen maakuntaveroa pohtinut komitea, hän oli sitä mieltä, ettei sitä pitäisi ottaa käyttöön. Mutta sanoit, että hallitus aikoo sen siitä huolimatta ajaa läpi, että se kulkee niin kuin käsi kädessä tämän soten kanssa. Olin itse tässä komiteassa niin kauan, kunnes tuli valituksi ministeriksi ja siellä tietysti poliittisesti käsiteltiin tätä veroa. Sinänsä asiallisesti ottaen niin sille verolle on todella hyvät perusteet, niin kuin siellä asiantuntijakuulemisissa kävi ilmi. Ja nimenomaan sen takia, että on insentiivi maakunnallisilla päättäjillä tehdä mahdollisimman hyvä suhde kustannusten ja laadun välillä. Eli onhan se niin, että jos on avoin piikki, niin eihän semmoinen järjestelmä voi toimia. Ja sen takia Vasemmistoliitto on lähtenyt siitä, että ei ole mahdollista, että valtiovarainministeriössä hallituksessa päätettäisiin, että kuinka paljon joku palvelu voi siellä maakunnassa maksaa. Sehän johtaisi siihen, että esimerkiksi täällä pääkaupunkiseudulla tulisi pakkoleikkurit, koska, tai sitten avoin piikki, jompikumpi, mutta kuitenkaan siellä ei olisi sitä insentiiviä. Ja sen takia se maakuntavero on se, joka ratkaisee tämän ongelman. Ja silloinhan tämä kokonaisuus niin vähentää byrokratiaa, vähentää verottamistakin pidemmällä ajan välillä ja demokratisoi koko mallia nykyisestä. No, tähän ei kyllä asiantuntijoilta saa tässä kehikossa niin kuin juuri mitään tukea. Ja kokoomus on sitä mieltä, että ei tehdä maakuntia, niin ei tarvita myöskään maakuntaveroa. Valitettavasti meillä alkaa aika nyt loppua. Että kiitoksia debattiin osallistumisesta Elina Valtonen, Jussi Saramo ja kiitoksia debatin seuraamisesta. Kiitos. Kiitos.